paremman tuntunen ohjaus. Tää on niin kuin, tää on jämäkämmän tuntunen tää ohjaus. Tää tuntuu joltain. En mä sano, että tää tuntuu hyvältä, mutta tää tuntuu joltain. Tässä on siis niin kuin, tässä on selkeä joku niin kuin jämäkkyys tässä niin kuin koko autossa. Ja sit vaihelaatikko, niin ja jarrut kanssa. Tää niin kuin ihan selkeästi jarruttaa ja jarrut tuntuu joltain. Tää on paljon parempi.